Oikein hyvää talvista päivää. Ollaan tultu tämmöiseen talven ihme maahan. Arvaatteko, missä ollaan? Huvipuistossa, uinuvassa huvipuistossa Särkänniemessä. Täällä on valkea 2023 valotaidetapahtuma yhden viikonlopun verran. Ja viikon verran on jo ihmetelty, että mitä sinisiä valoja taivaalla oikein näkyy. Oikein kauaskin näkyy. Täällä on Kari Kolan suunnittelemat valot ja useiden muiden valotaiteilijoiden teoksia nähtävissä. Mielenkiintoinen tapahtuma. Täällä on aika tämmöinen unenomainen ja hypnoottinenkin tunnelma. Upeasti valaistut vuoristoradat ja taivaalla on tämmöistä valojen tanssia. Lähdetään katsomaan, mitä muuta täältä löytyy. Täällä on kaunis sininen metsä. Nyt lähestytään teosta Nordic Butterflies. Täällä on Katja Kouvalaisen ja Samuli Hallan teoksia. Täällä on vuoristoradassa perhosia, pohjoisen perhosia. Tämä on ilmeisesti hieman kantaa ottava teos myös lajikatoa ajatellen. Siellä pitäisi löytyä nokkosperhonen ja neitoperhonen. Ritariperhonen ja pääkallokiitäjä sekä sinisiipi. Täällä päin on sitten Tuomo Lehikoisen Check-it-teos. Tällaista fosforisoivaa lankaa. Tänne voi varmaan kävellä sisällekin. Täällä taitaa nyt olla Blue Pyramid-teoksen yksi näistä valaisimista. Täällä on kolme sinistä valoa, jotka heijastaa sitä sinistä valoa tuonne korkealle taivaalle ja muodostaa semmoisen pyramidin kohtaa siellä jossakin 300 metrin korkeudessa toisensa. Ja näitä valoja on ihmetelty pitkin kaupunkia. Siellä taitaa olla, että risteää
Mitchell Sukin teos, joka on Step into the Light, ja siitä heijastuu niitä valkoisia valoja sinne taivaalle. Täällä päin on valokuvaaja Rami Saarikorven teoksia. Ne on jälleen luontoaiheisia. Täällä on valokuvia kasveista, kukkasista. Siinä on pölyttäjän näkökulmasta vasemmalla ja oikealla on se, miten sen ihminen näkee. Hyönteiset näkee vähän eri tavalla. Nämäkin teokset pohtii ihmisen ja luonnon suhdetta ja sitä yhteiseloa. Kuinka se voisi onnistua. Harmoniassa. Lähestytään Mitchell Sukin teosta Step into the Light. Tuolla näkyy tämmöiset vaaleat valojuonteet, jotka pyyhkii ilmassa taivasta ja valaisee. Se on tämmöinen valotornaano tai jonkunlainen liikkuva teos. Ja tässä maassa näyttäisi olevan tällainen itävaltalaisryhmän varjoteos. Mä luulen, että tämä on Ocho Resoton ryhmän taideteos. Tällainen värikäs varjo, joka heijastuu tänne maahan. Vuoristorata on myös upeasti valaistu. Todella hienon näköisiä nämä huvipuistolaitteet ja vuoristoradat, kun ne on erikseen valaistu. Step into the light, eli astu valoon. Eiköhän me nyt astuta sinne valoteokseen. Thank you.
aikamoiset tähtiportaalit. Miellyttömät avaruuden näkymät. Tuolla näyttäisi olevan Jouni Väänäsen My Pandemic, eli minun pandemiani. Siellä on kuvattu vähän semmoisen unohdetun yksilön näkökulmasta niitä pandemia-ajan tunnelmia. Siellä on tällä kertaa taiteilijoiden muotokuvia. Vasemmalla näyttäisi olevan Kari Kola, eli tämän valotaidejuhlan taiteellisen johtajan ja innovaattorin muotokuva. Täällä näyttäisi olevan vedenalaista elämää. Tommi Aunolan meduusoita täällä päin. Täällä päin on sitten Samuli Hallan Stig Air-teos. Joo.
Siellä näkyy Näsin kalliot. Näsin linna. Kuljetaan tänne niemen nokkaan vielä. Vasemmalla näyttäisi olevan Aleksandra Stratimirovitsin tällainen jälleen vedenalainen teos. Siellä on jostakin merestä kerätyistä verkoista ja muista materiaaleista rakennettu tuollaista vedenalaista kuvitteellista maailmaa, pieniä asumuksia. Siellä on niitä tramppoja maassa. Jälleen huolehditaan vesistöistä ja ympäristöstä tässäkin teoksessa. Kierros alkaa lähestyä loppuaan, mutta tehdään vielä viimeinen spiraali tuolta mutkan kautta. Antti Kulmalan sydänteos, tuollainen portti, josta pääsee kävelemään läpi. Astutaan sieltä maisemaan. Rohkeasti vain. Sellainen huvittelukierros tällä kertaa talvisessa uinuvassa huvipuistossa. Mielenkiintoinen elämys. Kiitos kun olitte mukana ensi kertaa.